Mikä sai sut lopettaa tupakan polton? Mikä oli se motivaattori, että lähdit lopettamaan? Varmaan nämä aika perinteiset syyt, terveys, sitten raha. Ja tietysti niin kun ajattelin, että olisi aika helppo päästä eroon, kun mä poltin tosi vähän. En edes joka päivä. Olitko aikaisemmin yrittänyt tupakoinnin lopettamista? En tälleen niin kun näin tosissani ainakaan, että joskus ollut pari päivää ilman, mutta nyt sitten ajattelin, että nyt. No, miten se sujuu näiden imeskelytablettien kanssa? Oliko haasteita vai oliko se helppoa? Siis helppohan se oli, että aina kun sä pistit tupakin palaan, niin sä pistit ton imeskelytabletin suuhun samaan aikaan. Että sit se vaan niin kun kertojen määrä vaan väheni, vähän niin kuin itsestään. En osaa selittää mistä johtui, mutta tietysti kun oli motivaatio itselläkin päästä eroon, niin... Kuinka kauan siis sitten kesti, että se tupakka jäi pois, kun aloitit niiden käytön? Mulla meni pari viikkoa siinä. Aika lyhyt aika. Joo, se on aika lyhyt aika. Olitko kuinka kauan polttanut ennen sitä? Mä oon nyt 40, niin mä aloitin intissä polttaa. Intissä tuntui, että kaikki aloitti polttaa, kun siellä oli niin tylsää. Joo. Ja nyt oot ollut sitten polttamatta? Nyt on ollut polttamatta pari vuotta kohta. Joo. No, voitko suositella noita imeskelytabletteja muille? Joo, kyllä voin lämpöisesti suositella. Voin kertoa ainakin omakohtaisia kokemuksia, että mulla toimi kyllä nämä asetium-tabletit. Joo. Entä tupakoinnin lopettamista yleensä? No siis kyllä sitäkin voi suositella. Tietysti onhan se, siis keuhkosyöpä on maailman yleisin syöpä. Mm. Että siis luultavasti se savukkeesta tulee, ei se ainakaan niin hyväksi ole. Niin ne säästyy rahat ja ihmissuhteet ja vaatteet ei haise. Joo. Hienoa, tosi hyvä, että olet päässyt eroon tupakasta. Noniin, onneksi olkoon.